Orlando ja vielä tapasin ja Varmus Turulla tänään. Kärkipaikalle ja näin Paanelin tiukasti A-finaalipaikkaan. Kakertuu kiinni ja lähtee rusumaan tuota ylätakaisuoraa. Laskettelee kolmospisteelle ja ylempään välisuoraa edelleen kärkipaikalla. Sitten tulee numero 7 ja onko se laitinen Tero Pillarilla, eli tuo Marskauden tiessä. Numerolla Pyrki Marskauden Pasi Putkinen Eskorilla, eli ovat kakkos-kolmospaikoille täällä kasvukasvuille. Eli näin Putkinen pitää tuon oman tiivinalipaikkansa siellä kiinni. Tuli tuolta suoralta sisään. 115 numerolla Siimu Mikikangas karstulalaiskuljettaja 4. Ja 5. menee numerolla 50 ajalla Karilainen tuolta. Näin lähtee Mikalle kierrokselle takaisin. Ei päässyt sitä Kaskinenkaan yllättämään. Viimeisellä kierroksella ollaan. Ruutulisku lentää rauhassa maalisuoralla, mutta rupeaa Rentolaan ottamaan äijää vastaan ja 109 Ville Valmenen